Tää ukko. Kuulitko? Jäpäleissön. Jäpäleissön. Ootko sinä vähän suloinen? Ootko sinä vähän suloinen? Oho. Ootko sinä vähän tormakat, poika? No niin. Onko sulla Fenkku tormakoita lapsia? Niin. Ja Oranssi tyttö on kyllä niin kanssa supersuloinen, että minä en kestä. Niin. No entäs vihreä poika? Vihreä poika on turkoosipoika. Hienoja pentuja. Meillä on täällä jo tappelu tullut vähän. Vihreällä pojalla ja ruskealla pojalla. Niillä jo pikkusen tuntuu nakerohampaa. No mitäpä? Ruskea poika sieltä. Ootko sinä vähän suloinen? Olet. Miten suloinen sinä olet? Kaikki olette kyllä suloisia. Suloisia pieniä nakeroisia, jotka puree minun kantapäätä. Tässä joutuu ihan pelkäämään teitä. Ai kamala, kun ne puree kovasti. Ne puree ja nakertaa minut ihan alkupaloiksi. Voi teitä, olette kyllä suloisia. Onko hienoja pentuja? Onko hienoja pentuja?